Nowadays, nothing really is ice. Only one of me and nobody like me. Phone ringing and I tell him it's ice. I got wifey on, blingin' she ice. Päivä 31.10. ja 30. päivä oli Artun synttärit. Koska just vähän. Niin kuin joka vuosi täytyy olla joku pieni yllätys. Tässä nyt odotellaan, että kota lähdetään meidän yllätyskohteeseen. Matka kestää jonkin aikaa. Apua! Yhtävä, mä en osaa yhtään odottaa mitä on luvassa. Ainoa vihje on se, että märkäpuku saattaa tarvita ja nyt on niinku lokakuu, marraskuu melkein ja on jo ilta ja pimeä, täältä vähän pelottaa, mutta katsotaan. Tuntuu nyt ihan niin alta kuin Nina sen polttareilla niin, pari niin tuntia. Missä se kamera nyt? No niin, nyt lähdetään yllätykseen. Jännittähän pelottaa. 2 seconds later. Vähän tuskaa. Okei, matka on tultu nyt todella pitkältä. Todella pitkältä. Tuntuu, että on ollut pari tuntia ainakin autossa. Jatketaan! No niin, nyt tänne paikalle on saapunut Mr. Zeus. Vihreitä valoo! Sekä Mr. Veetu. Ja Katja on vielä tuolla. Ja Hans, tietenkin. Tietenkin. Homma on järjestä. Me ei mitään losta tuttu. Niin. Koska tota, miten Ara yllättyy. Osassa hississä. Joo. Suoraavaa. Kuinka pitkään? Pitkään. Mä kävelin tässä ihan sikakauan. No koska sä kävelet niin hitaasti. Siitä välistä. Paljon onnea vaan! Paljon onnea Ara! Paljon onnea vaan! Mitä? Tää oli sairas, täällä on kaikki. Aro, se on Aro täällä. Muistakaa, että tilaa sarva ja sitää ja muistakaa, että on pakkoa. Vihreitä valo. Tää on sairas. Täällä on kaikki parhaat tyypit paikalla. Private uimahalli. Mä oon ihan sanaton. Tää on niin hauskaa. Kiitos. Just näin! Tää on päivää! Kiitos! Toi on oikeesti kova! Tiedätkö mikä muu on kova? Ei! Asfaltti! Tää tulee käyttöön! Kiitos! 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 Ei vitsi! T-myyjälle opetettiin ensimmäisenä perusteet! Mä tajusin ton! Oi, että Joona, MVP. Eli haluatko sä kuvata, kun mä asun? Sulla on Maistuu! Täällä on hyvä meininki. Pieni juhlapuhe meidän päiväsankarille. Tosi kiva kaikille, jotka pääsivät paikalle. Ja kiitos kaikille järjestäjille. Artulla 21V, lähempänä 40-0. Mutta se ei haittaa, koska Arttu on sellainen ikinuori. Arttu on kyllä sellainen, joka tuo päiviin sellaista ilon pilskettä. Mulla ja Aralla esimerkiksi ollut aika paljon sitä niin kuin toistemme motivoimista esim. Näiden kartsojen ja trikkauksen saralla. Extempore, ulkomaan matkat ja kaikki, ne on ollut elämäni parhaimpi kokemuksia. Esim. Mallorca, Alicante, kaikki nämä. Ara oli bestmanina häissä, sekin oli tietenkin yksi. Mitä nyt ollaan tehty? Talentti ja muut. Se mitä mä haluan sanoa Arasta, niin se on ihan mahtavaa mitä mä ihailen ihmisessä. Se on just semmonen niin kuin extempore. Me lähdetään vaikka johonkin, niin Arttu on aina messis siinä hommassa. Se on mun mielestä paras piirre ihmisestä. Me ollaan tunnettu alle 10 viikkoa. Oho. Päästy siihen Artun kanssa siihen semmoseen kunnon kaverivaiheeseen, niin se on hämmästyttävää mun mielestä. Se on ihan mahtavaa. Se on ihan mahtavaa. Mut joo, Ara on meille kaikille varmasti tärkeä henkilö. Toisille enemmän, toisille vähemmän ja toisille lisääntyvä. Mutta ei kenellekään vähenevä. Toivottavasti on. Mä haluan nostaa buffetin. Tää on Aralle.
Nata. Varalle. Kyllä tästä herkistyy vanhakin mies. Game of Cards käynnissä. Se lähtee nyt. Niin toi ei mennyt läpi. Never done before. Laskettiin. Se oli viides. No joo, no. Hyvä laskettiin. Otetaan tuplakierre. Ei, tässä on pokku. 7.20! Mä painan sen! Miksi heti jotain 7.20? Ei mulla riitä. Ruukit pois täältä. No näköjään. Paha. Nääks sä koittaa? En mä tiedä. Anna se koo tänne ja anna se koo pro tänne. Mä kuvaan sut. Okei. Ei oo vaihtoehto. Ei oo vaihtoehto. Erittäin jees. Se on semi-kuumattavaa. Faktahan on se, että tämä elementti täällä on täysin vaan vettä. Tämä on vettä. Vesihän ei tunnetusti aiheuta kipua, koska vesi on nestettä. Sitähän ei tiedä. Katsotaan miten menee, mutta ei tiedä varmaksi, Pyöri! Kyllä! Me otettiin kirjaimet. Mati. Seuraava liike. Joiner Kortsa, jaloista kiinni. Saudaat Werner Grön. Sendi. Mä tätä kyllä saa. Paina. Sendi! Joo! Mä skippaan. Heikäläinen otti kirjaimet. Joo, me otettiin kirjaimet. K.A. Väliaika show. No niin, eli kierros 3. Vanha kunno. Mikä on vanha kunno? Trustorp. Kaikki heittää tämän, mutta ihan hyvä. Let's go. Tuo. Kyllä mä lasken. En tiedä. Kyllä silti. Tää heikkoa juoksemista. Hyvä! Mikä fiilis on tilanne? Hyvä tilanne, mulla on K. Mulla on kans K. Ei mitään. No mä mulla on K.A. Ja mulla ei vielä mitään. Eli mä saankin olla vielä nollilla. Let's go. Ei, mut Joona tempo. Eli mulla on rumpali tausta. Samalla kun sä vedät kartsan. Eli jotain rumpuliikettä siihen. Paino! Paino! Paino tää ei oo tekee. Kuru miksi. Okei. Okei. Okei, mä virallisesti astun pelistä pois tässä kohtaa. Kaverilla on unohtunut aurinkorasva selkeästi. Suomalainen turisti, tiiäksä, toinen puoli on aivan palanut. Sakun temppu sitten. Palanne tota! Mut ei lähde! Ei oo kartsa! Ei oo kartsa, ei oo kartsa. Vanhan kun on 360 kartsa. Eero Halappa! Syvissä vesissä. Paina pori. Huh, tuolla on aika hieno. Joo. Yritä Joona. Ei menetä mitään. Mä annan sulle mun täyden tuen. Mäkin anna. Älkää hyväkkä, Joona tulee. Aina. Oi! On! Se lasketaan. Se on! Hyvä Joona. Joona, tää on sulle. Urheilu-historian helmiä luodaan täällä tällä hetkellä. Hetkonen. Mitäs täällä tapahtuu? Halu Aro synttärinsä. Päätä siit, juu morjesto! Mitä? Aijan näin hullus, tämmönen hullus. Tää menee ihan se, kun pääsiks tää homma. Tää oli väliaika show vaan. Tää oli väliaika show. Mun nimi on Arttu Laitinen. Ja tänään nähdään mun bravuri-yppi. Se on pakko! Se on pakko! Mä katsoin tossa jätket veti aika komea fronttikartsa, en oo ite kokeillu, lähetään kokeillu. Mikä se on? Se on pakko tehdä, se on pakko se on tehdä. Pakko tehdä. Joo, on se pakko tehdä. Formi poppii. Joona on niin sanotusti ulkoa. Noni Joona. Joona, tikka! Tää on sun tähti hetki. Joo! Kyllä! Se oli! Hyvä Joona!
Mä oon tehnyt enemmän kartsoit koko elämän aikana. Mä tein fronttikartsa 360 kartsa. Mä oon out tässä vaiheessa. Sä oot silti MVP. Mä tiedän. Seuraavaksi vuorossa Eero Helppolainen. No niin. Mitä mun pitää heittää? 3, 2, 1, link up! Tulee kartsa, mitä kukaan ei oo tehnyt. Jos on mit... Niina. Mitä sä tunkitaan siinä? Ei noin, se on liian puhdas. Liian puhdas. Hylätty, hylätty. On vaan jotain laskettu. Mä skippaan, mä otan kirjaimen. Päkki kartsa. Noniin, ei hyväksytty. Ei laskettu. Joka toinen on sellainen, mitä ei jaksa, ja joka toinen on sellainen, mitä ei hyväksy. Alkaa loppu kortsat kesso. Se tuolin jalat sit. Vihreitä valoa! Mä teen to. Ok, tää on finaali, eiks niin? Tää game oli tässä, ok. Se on pakko! Noni. Ei laskettu! Muistaaks joku kuulleensa Toni joskus aiemmin? Mun mielestä toi käy jo vähän vanhaks toi juttu. Tää on ehkä surkein kilpailu ikinä. Nyt challenge forssa, kiitos. Tää game loppu tähän. Tästä tulee liikaa toppelu. Sovitaan tasapeli. Mä, Eero, Nino, Saku. Ei tästä muuta tuu mitään. Nyt aletaan vaan. Kiitos. Mut tää oli game. Miltä se tuntuu? Miltä se tuntuu? Hyvältä. Mä käyn hyppäämis, katsotaan mitä tää tuntuu. Fiilikset. Todella hyvät. Paljon kelloa? 3:30. 3:30. Tää on sairasta. Tämä on ihan sairasta. Synttärihyppypäivän viimeinen. Hieno hyvä lopettaa. Arto, syntymäpäivä. Kiitos. Kiitos ihan super paljon näistä yllätyssynttäreistä. Oli oikeesti mun elämän parhaat synttärit tähän mennessä. Kiitos erityisesti järjestäjille Nella, Ansa, Nino. Aivan uskomatonta työtä, ei voi muut sanoa. Pahoittelut, jos tää video oli vähän sekavaa, koska tää homma tuli mulle ihan yllätyksenä. Ja oli muutenkin vaan niin sairaan hauskaa, ettei tullut paljon mietittyä kuvaamista tai muuta. Mutta toivottavasti kuitenkin tykkäsitte videosta. Nähdään ensi videossa. Ja muistakaa, että tilaa kanava ja tykkää. Ja muistakaa, että on pakko. Nowadays nothing really is iceful. Only one of me and nobody's like me. Phone ringing and I tell him it's ice. I got wifey on, thinking she ice. Freeze, freeze, photo.